Kaikilla pinnoilla on biofilmi, joka koostuu mikrobeista, erilaisista bakteereista, viruksista ja homeista. Katalyysipinnoitus toimii siten, että materiaali absorboi valon energiaa, fotonin energiaa, ja muodostaa tämmöisen elektroniaukkoparin. Ja tämä elektroniaukkopari sitten muodostaa ilman hapesta ja ilman vesihöyrystä tämmöisiä reaktiivisia happiyhdisteitä. Nämä reaktiiviset happiyhdisteet käytännössä tuhoaa kaikkea orgaanista materiaalia. Ne reagoi kemiallisesti näiden kaiken orgaanisen materiaalin kanssa. Jos tämän biofilmin alla on tämmöinen valkoetelyyttinen pinnote, niin muodostaessa niitä vapaita happiradikaaleja, niin ne pystyy tuhoamaan siinä pinnalla olevan biofilmin. Eli erilaiset valokatalyyttiset materiaalit on herkistynyt erilaisille aallonpituuksille. Eli auringon valossa, joka on valkoista valoa, niin siinä on kaikkia värejä. Modernit, uuden tyyppiset valokatalyyttiset materiaalit herkistyy myös niille näkyville aallonpituuksille, ja tällöin niitä voidaan käyttää myöskin sisätiloissa. Valokatalyyttinen pinnote pitää pinnat bakteeri- ja mikrobivapaina. Valokatalyysipinnote on parempi kuin kemialliset menetelmät johtuen siitä, että tyypillisesti kemialliset desinfiointimenetelmät perustuvat johonkin haihtuviin aineisiin, kuten etanoliin tai vastaaviin alkoholeihin. Ja se desinfiointivaikutus on tasan niin kauan kuin se kemikaali on siinä pinnalla. Jos se kemikaali on haihtunut pois siitä, niin se biofilmi palaa takaisin. Valokatalyyttinen pinnote taas jatkaa tätä desinfioivaa vaikutusta niin kauan kuin valoa on saatu. Valokatalyyttiselle menetelmälle bakteerit eivät voi tulla resistenteiksi johtuen siitä, että ilmiö on sama kuin polttamisessa. Eli kemiallisella reaktiolla tuhotaan kaikki orgaaninen materiaali, oli kyse sitten viruksista tai bakteereista tai homeista. Menetelmällä voidaan käsitellä puuta, muovia, keräämisiä pintoja, metallia ja myöskin tämmöisiä maalattuja pintoja. Pinnote ei muuta tämän materiaalin optisia ominaisuuksia, eli pinnotetta ei voi havaita, eikä se myöskään tunnu miltään. Pinnote kestää tämmöisellä pinnolla niin kauan kuin se itse materiaali on siinä paikalla. Että tämä ei vanhene eikä myöskään rapise pois.